pari päivää tässä oltu jo kotona ja totta, ei auta kuin lähteä pohjoisen lumille mahdollisimman äkkiä ja tänne vielä käydä katsoa, että leikot kunnossa ja ei tulisi mitään ongelmia hampaiden kanssa kauan aikana ja pystyisi sen puolesta tekemään mahdollisimman hyvää tulosta ja huomenna vielä mattotesti, niin on sitten kaikki koeponnistukset tehty ja ei pitäisi jäädä mitään jossiteltavaa sitten Rukan maailmankapissa, että ei ole osannut tehdä asioita oikein. Vähän jännityksellä kun uusi boksi, niin katsotaan riittääkö mitta. Pitopohja saa erikoiskäsittely, että se samat kustaa yksin. Tännehän olisi mahtunut näitä tykkipareja enempikin. Valsinlaillisen leiri oli ihan kelien puolesta ok. Kyllä se aina sattuu kahteen viikkoon se pari huonompaa päivää, mutta tämmöisellä lyhyemmällä korkean paikan leirillä niin oleellista on tietysti, että pystyisi tekemään mahdollisimman paljon laadukkaita treenejä ja ainut tapa, millä sen voi pilata, on kiirehtiä siinä alussa liikaa. Että pitää silti malttaa sopeutua hyvin ja sen jälkeen sitten tehdään ne leirin pääharjoitukset onnistuneesti ja kontrolloidusti ja sitten vähän keventää ennen kuin tulee taas takaisin sitten alas, niin se mahdollistaa sen, että roppa sitten sopeutuu takaisin myös merenpinnan tasolle. Huomenna sitten mattotestissä tarkoitus katsoa, että on niinku asiat oikealla mallilla ja roppa ottaa reeniä vastaan. Että yleensä aina on käynyt ennen viimeistä lumileiriä katsomassa sen, että siellä on kynnykset oikealla tasolla ja tulee sitten katsottua vielä, että on tullut mentyä oikeilla tehoilla siellä treeneissä. Et mä kyllä aika tiiviisti käyn mattotesteissä, mutta jos ainakin sellainen 4 kertaa vuodessa, niin kyllä sinne vähän näkee sitä myös sitä trendiä, mihin se kunto ja suoritus kehittyy. Että morjens. Juu, hammas tarkastuksessa. Morjens. Terve. Käy vaan peremmälle. Yes. Sä voit istua vaikka penkkiin alas, ole hyvä. Sitten lähdetään kaluttia alas. Niin toinen näyttäis intaktilta. Onks siinä merkintöä? 1.7. No niin. Kiitoksia. Kiitos. Onneksi ei ollut reikiä, niin pääsee aikataulun puitteissa lähtemään reissuun. Huomenna olisikin sitten vähän erilaista testiä tiedossa. Toivottavasti menee hyvin. Jaha, tieto tuntee suoraan. Töihin. Ei ihan mitään hirmuun kirjoitella kuitenkaan, mutta no, mutta jos katsoo aikoja ja sekunteja, niin ihan kelepo veto.
Olisi puoli menty vielä sinne. Ahaa. On 3 minuuttia testistä katsomassa. Olisi mennyt vielä. Olisi komentanut. Ja sitten jos mä et pistä mattoa se, sitten on sama tuomio niin kuin aina, lihava ja huonosti reenata. Ei rukalla mihin. Perinteisesti ei rukalla mihin.